Eikö se? Mitä? Pupu. Pupu. Lähtee se alas, niin se tulee kohta. Lähtee alas. Koska se pomppaa nyt. Pupu. Sitten alas. Ja pupu. Niin. Onko kiva kirja? Jos tosta napista sun täytyy painaa, kun jos täältä painaa, niin sitten tulee Sitten laitetaan se alas, se ei tuu irti. Näin, alas. Ja taas pupu. Onks aika kiva? Mene. Täällä on pupun kuvia. Täällä on pupun kuvia. Siinä on auto. Ja sitten kun napista painaa, niin pomppaa ylös. Pupu. Ai mitä muuta? Siellä on pupu. Siellä on pupu sängyssä.